Keskiviikko 23. päivä maaliskuuta, Jumalan armovuosi 2022. Kello on 21.34 ja Oulussa on 4 astetta lämmintä. Ja luntakin löytyy jonkun verran. Kovasti on sulanut, mutta vielä täällä näitä pakkoja löytyy. Mulla on tänään hetkinen, nyt täytyy ihan laskea, että eli mulla on nyt tulee 1 viikko, tästä nyt tulee viikko, onko se reipas viikkokin, kun on ollut koronakurimuksessa. Onneksi olen ottanut koronapiikit. Mulla nimittäin tuo korona on lievänä lämpönuhana ollut, ei sen kummempaa, mutta testeissä näkyy ihan selkeät koronajäljet. Nyt mulla on, onko mulla nyt 4. kuumeeton päivä. Nokka vielä vuotaa kyllä, että en ole vielä hirveästi liikkunut, mutta tänään on ollut aika yllättävä päivä. Nimittäin tänä aamuna me tehtiin toimittajateologi Pasi Turusen kanssa Patmoksen miehiä. Patmos lähetyssäätiön toiminnanjohtaja ja myöskin sitten Radio Patmoksessa on, mitä kaikki hän onkaan, toimittaja, tuottaja, en tiedä. Mutta hän tiedusteli, että voitaisiko keskustella vähän Ukrainaan liittyvistä asioista ja vähän niin kuin sitä teologista näkövinkkeliä, ikkunaa avata, sodan rauhan kysymyksiä. Niin me tänä aamuna teimme, ja se tuli tänä iltana kello 18 uloskin Radio Patmoksen kanavalta. Se tulee uusintana tulevana lauantaina. Nyt en sitä kelloaikaa muista, mutta Patmoksen sivuilta sen näkee, että se oli lauantaina johonkin aikaan tuli Uskon puolesta se niminen lähetys. Niin sen kun löytää sieltä, niin se on se ohjelma. Ja sitä en tiedä, että tuleeko se sitten tuonne Patmoksen arkistosivuille. Jos tulee, niin sitten sen löytää kyllä sieltäkin. Mutta mä tuun laittamaan sen ohjelman niiltä osin, jossa itse olin äänessä, niin tuonne omalle YouTube-kanavalleni Viisauden kirja. Sieltä se löytää sitten myöskin. Tässä jossain vaiheessa laitan sen jahka ehdin. Eli aamu lähti silleen liikkeelle radiohaastattelun merkeissä. Ja sitten mä kävin tänään, oli oikeastaan niin kuin pieni pakko lähteä liikkeelle. Kävin lääkärissä, kun mies kun tulee tiettyyn ikään, niin sillä ei sitä pelaa mikään. Tai ainakin jos pelaa, niin poliisi haluaa sen tarkistaa. Eli ajokelpoisuus täytyy osoittaa säännöllisen väliajon lääkärin todistuksella. Ja niinpä kävin sitten lääkärin vastaanotolla. Ja sain sieltä myöntävän vastauksen, ja joka ei kylläkään ollut ihan itsestäänselvyys. Nimittäin kun siinähän pengotaan siis kaikki, mitä terveydentilaan tulee, fyysiset, psyykkiset ja kaikki mahdolliset. Ja kun olen tapellut tässä viimeiset vuodet, vuodesta 2015 lähtien, hyvin vakavan masennuksen kanssa, jossa ollaan nyt ihan sillä menossa hyvään suuntaan, että te, jotka jaksatte rukoilla, niin muistakaa edelleenkin rukouksin, että maalinauha ei suinkaan ole katkaistu, vaikka hyvään suuntaan ollaan menossakin, että vielä ei uskalla kyllä tuulettaa, koska tässä on niin monta kertaa matkan varrella ollut, että on näyttänyt hyvälle, niin sitten on tultu kyllä alas rytinällä. Niin on vähän tullut pikkuisen varovaiseksi tuulettelujen kanssa.
mutta nyt ainakin näyttäisi hyvälle. Mutta tähän tartuttiin siis siellä lääkärin tarkastuksessa. Eli lääkäri meinasi hyllyttää multa ajokortin ja tinkasi moneen kertaan, että onko sulla itsetuhoisia ajatuksia, koska vakavissa ja keskivaikeissa masennuksissa myöskin sellaisiakin juttuja voi olla. No mulla niitä ei ole ollut kertaakaan. Jumala on niistä varjellut ja vaikka on menty melko pimeitäkin laaksoja, niin siitä huolimatta ei kerrassaan ole mitään sellaista ollut. Ja mä sitten sanoin, että ei ole ollut, mutta jos et sä mua usko, niin katso, sinähän pääset psykiatrisen puolen ihmisten lausuntoihin kiinni ja niihin katseli. Ja se oli kyllä oikea naru nykäisty, sillä sieltä he pystyivät sitten näkemään sitä mun kaarta ja totesivat, että hoitopolut on erinomaisen hyvät ja hienossa kunnossa ja näin edelleen. Ja ei tosiaankaan ole ollut itsetuhoisia juttuja. Ja Jumala niistä edelleenkin varjelkoon. Niin kortti pysyi. Eli sitä ei hyllytetty, vaan nyt mulla on seuraavaksi 5 vuodeksi ajokorttioikeus. Ja tämä mun tsekkaus johtui siitä, koska mä oon aikanaan nuorena miehenä 18-vuotiaana ajanut kuorma-autokortin. Niin en syynää normaalia tarkemmin kuorma-autokortin haltijoita, koska se oletusarvo on se, että sellaisilla saattaa olla myöskin ammattimaista ajomeininkiä. Ja no sitähän mulla ei ole tietenkään. Mä sanoinkin, että enkä minä nyt enää mitään kuorma-autoa tässä työkseni lähde ajelemaan, enkä luultavasti muitakaan isompia vempuloita, vaan ihan haluaisin pitää sen kuorma-autokorttiosuuden ihan siitä syystä, että kun on matkan varrella nimittäin ollut, että on tarvinnut ajaa semmoisia joko hyvin raskaita ajoneuvoja tai esimerkiksi isoja pakettiautoja, jotka vaatii se kuorma-autokortin. Ja aina helpompi on ajaa muun muassa, jos haluaa vaikka laittaa autossa perään, mikä mulla on nyt mahdotonta, kun mulla ei koukkuakaan siinä, mutta jos olisi, niin voisi periaatteessa vetää autossa perässä vaikka asuntovaunua. Silloin kun on kuorma-autokortti, niin se helpottaa sitäkin asiaa huomattavasti. Että siis tämmöisiin käytännön juttuihin. Ja siinä tuumailin lääkärille äänen, että todennäköisesti kun 5 vuoden kuluttua tulee sitten se seuraava tarkastus. Mä oon silloin 60-vuotias. Niin hyvin todennäköisesti, jos Jumala suoja elinpäiviä antaa, niin jos ei nyt ajatukset ja tuumailut tässä välissä muutu, niin sitten mä saattaisin vaikka luopuakin siitä kuorma-autokortista, että sitten pidetään henkilöautokortin oikeus. Ja antoivat muuten semmoisen vinkin, joka tiedoksi vain sellaisille, jotka ennemmin tai myöhemmin tulette olemaan samassa tilanteessa, että jos haluaa luopua siitä kuorma-auto-oikeudesta, niin silloin kun täyttää 60 vuotta, niin se täytyy se luovuttaminen tehdä ennen kuin poliisi lähettää. Kun poliisihan lähettää 2 kuukautta ennen syntymäpäiviä ilmoituksen, että täytätte X verran vuosia ja poliisille pitäisi tehdä ajokuntoisuudesta lääkärin todistusilmoitus, niin ennen kuin poliisi kerkeää lähettämään tämän ilmoituskirjeensä, jos ennen sitä luovuttaa sen kuorma-autokorttiosuuden pois, käy siis poliisiasemalla tekemässä sen, niin silloin ei tule ylimääräistä tarkastusta. Mutta jos ne ehtii lähettää sen kirjeen, niin sitten on myöhäistä itkeä, että se täytyy vaikka luopuisikin siitä kuorma-autokortista, niin siitä huolimatta täytyy siihen todistus toimittaa, joka tuntuu ihan pöljältä, mutta näin se nyt kulma menee.
niin kuin tämän tietämyksen mukaan, mikä tällä hetkellä on. Eli lait ja asetukset sitten tässä muutu. Niin tämmöinen homma. Mutta se oli niin kuin siinä mielessä ilonpäivä, että sain nyt sen, että se menee automaattisesti sieltä lääkäriltä myöskin tieto poliisille ja Trafille ja ajokorttiasia on sille sipuli. Mutta huomasin, että mä olin tänään ensimmäistä kertaa niin kuin oikein kunnolla viikkoon jalkeilla. Olen tässä välissä tietysti käynyt happihyppyjä vielä tekemässä ja parvekkeelle ja tolleen, mutta tänään ihan siis sillä ihan reippaasti liikuin ja olin ulkona ja näin. Ja tietysti sitten välttelin ihmiskontakteja ja luonnollisestikin maskit päälle ja näin edelleen. Niin huomasin vaan, että ei ole vielä kunnossa, että kyllä se, kun se on kuitenkin, tuo korona on keuhkoinfektiosairaus, niin vaikka mulla se on onneksi todella lievänä ollut, mutta kun mulla on astma, niin se tekee heti sitten se kaikki tuommoiset vähän niin kuin moninkertaistaan, niin huomasi kyllä, että ei olla vielä ihan täydessä hapeessa. Ja no sieltä mä tulin sitten kotiin siltä reissulta ja nyt sitten kun kotiin tulin, niin mulle oli tullut yllättäen postipakettikortti. Kotiin tullut, vaan siis tekstiviestinä tuli, kun mä olin siellä lääkärissä, niin siinä aikana oli tullut tekstiviestinä, että mulla on tullut postia. Ja kävin sitten sen postipaketin tuossa hakemassa, kun mulla on lähikaupassa se postipakettipiste. Ja yllätyin, että lähikauppa olikin todella muuttunut. Siellä oli tehty iso remontti ja laajennettu ja todella edukseen kerta kaikkiaan se kauppa. Valtavasti laajentunut tuotevalikoimat ja kaikki. Ja täytyy sanoa, että kätevä on tuo pakettisysteemi kyllä, että mihin aikaan vuorokaudesta tahansa edellyttäen tietysti, että kauppa on auki, niin voi mennä sinne ja saat koodin, millä painelet ja sä avaa luukun ja saat sieltä sen paketin ottaa. Monet valitti kauheasti silloin, kun Oulussa pääposti lakkautettiin. Oli tuossa Oulun keskustassa Hallituskadulla iso pääposti, josta mäkin pääsääntöisesti kävin hakemassa paketit ja muut postivermeet. Minä olin myös valittajien joukossa, tietenkin piti valittaa aina, muutosvastarintaa täytyy sen verran olla. Niin nyt kyllä täytyy sanoa, että tämä kokemus, mikä tässä nyt on tämän uuden järjestelmän, postin kautta, matkahuoltojärjestelmän kautta tullut, niin itse asiassa ensinnäkin niin mulla sekä postin että matkahuollon paketit tulee kilometrin verran lähemmäksi. Siis että mulla oli aikaisemmin kilometrin verran pitemmällä matkalla nämä KO-mainitut paikat. Eli mulla ihan dramaattisesti lyheni posti kautta matkahuoltopakettien kautta lähettämistä noutopiste. Ja todella kätevä systeemi. Siis voit käydä milloin haluat noukkimassa, eikä tarvi jonottaa ja niin edelleen. En valita enää. Olen kiitollinen. Hyvään suuntaan on mennyt. Tiedän, että kaikille ei ole näin onnekkaasti käynyt. On tuttavapiiristä kuullut, että on oma lähin postipiste saattanut hyvinkin kauaksi siirtyä. Niin siitä ei voi sanoa kuvata pahoittelut, mutta itselläni on kyllä käynyt sillä onnekkaasti. Mä oon tuon masennushomman takia, mulla on ollut kuntoutushommat ollut jäissä tämän koronan takia. Tietysti en ole kuntoutusryhmissä voinut käydä. Sitten myöskin terapiahommelit on hoidettu netin kautta, niitä ei tarvinnut skipata välistä.
Ja itse asiassa kävi vielä sillä lailla jännästi, että myöskin terapeutti sairastui samaan sen koronaan, että oli aika hauska tilanne siinä, että kaksi koronapotilasta oli istunnossa niin kuin sitten netin kautta vastakkain, kunnes hän jäi sitten sairaslomalle. Ja mitäs tässä, joo, semmoista pitää kehasta myöskin, tämmöisiä myönteisiä havaintoja, että kun koronan takia myöskään en ole lähikaupassa käynyt ja ylipäätään kaupoissa tietenkään, niin se hyöty tästä koronahommelista on, että jos mä mietin tästä nyt vaikka 4 vuotta taaksepäin, kun olin flunssassa, niin tuli ongelma, että lähdenkö flunssasena kauppaan tai saanko jonkun kaverin hakemaan ruuat ja näin edespäin. Niin tämä korona on tuollut tullessaan sen, että nyt on näitä kotipalveluita. Eli mä oon itse asiassa useamman kerran tässä nyt sairasteluaikana tilannut ruoan kotiin silleen, että suoraan kännykkä-applikaatiolla tilannut. Sieltä saa kaikki jauhelihasta, vessapaperista lähtien kaikki, voi tilata tarvittavat vermeet, jogurtit, kaikki. Ja siitä kun paat tilauksen vetämään, niin itse kun tässä Oulun keskusta-alueen vaikutuspiirissä asuu, niin ainakin täällä palvelu pelaa tosi nätisti. Mulla on ollut parhaimmilleen 15 minuuttia tilauksesta, ne on ollut kassikädessä. Ja mä ihan laskin, että itse asiassa se tilaushinta on paljon halvempi kuin mä esimerkiksi vaikka bussilla rytkyttäisin jonnekin hakemaan ruokaa, että se tulee paljon halvemmaksi. Ja pizzoja voi tilata kotiin ja siis ylipäätään mitä vaan. Salaattia, whatever. Eli jotakin hyvää koronasta, että on tämmöisiä palveluita rakentunut, että ei tarvinnut lähteä ensinnäkään A roikottelemaan pihalle, liikkumaan kipeänä siis, ja B tartuttelemaan toisia, eli on voinut kotona olla. Että tämmöistä jänskää. Mutta eiköhän tässä nyt näitä tuumailuja ole tälle illalle kerrottu. Nyt mä lähden fillaroimaan kotiin, kun mulla on tuo postipaketti tuolla kassissa odottamassa avaamista. Ja ilta jatkuu varmaan tässä sitten luultavasti HBO-tv-kanavan merkeissä, että mulla on sillä parikin piirrettyä sarjaa, jota olen urakalla katsonut, ja varmaan tänä iltana ehkä muutaman jakson sieltä katselen. Tämmöinen sana mulla on tämän päivän aikana Jumalan sana pyörinyt mielessä. Annetaanpa se loppuilta hartaudeksi vaikka tähän, että se sana kuuluu näin, että Jumalan armo, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, varjelkoon meidän sydämemme. Ja sitten toinen teksti, mikä on myöskin tänään pyörinyt mielessä, on semmoinen, että samaan teemaan liittyen Jumalan armo kasvattaa meitä hylkäämään kaikki jumalattomuuden ja maailmalliset menot. Mitä kaikkea nämä kaksi tekstiä pitää sisällään, niin sitä voi itse kukin sitten miettiä. Siunausta ja hei hei.